kamerat. Laita vettä siihen aerolitraan. Siitä se johtuu. Pelastusliiveistä ei ainakaan voi koittaa. No mutta voi. Ei ne pelasta, kun vaan vettä joutuessa. Ei auta. Ei pyri auttanut. Ei oo. Se on ollut varmaan 6-7 kilon kala. Huomasitko, kun veneekin kääntyi sinne? Joo. Mä näin, kun se kävi pinnassa. Oliko se hyvä? No mä sanoisin, että ei se 10 ollut. Että ei se 10 kala. Ehkä 5 kala. Mun veikkaus siis. En tietysti koskenut vapaa, mutta ei mikään valtava, mutta hyvä kokoinen kala. Oli se hyvä kala. Tultiin uistele haukea. Mihin aikaan se oli? 10-11 välissä. Ja siinä oli, oliko muuten joutu? Eikö vaan korppi vai joutsen? Hyvä, kun ei lintujakaan enää tunnista täällä. Muutama hyvä tärppi oli sulla, mutta iso ahve, jos se olisi, niin mieti, jos siisti. No joo, se on kyllä. Täällä on itse mahdollista sekin. Mä vaan pumppaan. The first fish ei idää. Varoitteen niskallen. Onks sulla joku, jos sä otat sen, niin mihin sä oot sen napsinut? Että no mulla ei oikein oo nyt mitään, mutta mä en sinne penne on pohjaa. No. Heitäkö ne pihdit, mä voin kolkata niillä. Mikä köllykki? Uhu! Kato, ne on ihan eri värisiä täällä kuin tuolla. Se on tommonen oranssi. Tuolla ne on semmosia kirkkaita. Jep. Se on jännä, mä en ymmärrä. Ne on eri värisiä tässä päässä järveen nää kalat. Mut hei, tää on mun eka hauki tällä vieheellä. Nää on niitä, mitä mä ostin niitä. Ja mä olin sillai, että nyt alkaa tulla haukea, kun nää tulee postiluukusta. Niin rupes tullut. Mut ihan siis hyvä kala. Niin kun, kyllä tosta ihminenkin saisi, mutta ahmalle sitten. Otaks siitä kissalle fileet? Kissalle varmaan lihaa tulee. No. Vetää. Älä koske siihen. Se on mun kala. Ei pari kilonen. Pari kolme kilonen. Nythän tää alko toimi. Ei oo sitäkään. Ei kilon. Mitä hittoa? Tuli niin syvältä. Hei, kato, saat ahmaruokaa. Kato, taas on ollut väri. Ei oo taaskaan semmonen. On muuten parempi kuin äsken. Sähän rupesit tänne kalaan. Peukkua päälle. Ne isot tuossa omalla paikallaan. Ohi muuten oksan kohtakin vielä tuossa. Tätä ei kuvaat. Se tuli jo. Ihan. Tästä tulee. Ei voi mit. Ensin otetaan tuota rodia vähän hiottaan tuohon ja ei sitten. Ei pitkä. Sytyy. Onhan se joo. Toki nyt on kyllä normaali huono. Älä huonosti pallaa nääkin sytykkeet. Joo, aika jännä, että ei tuohikaan oikein meinaa. Täältä Turun tulikeppejä. Turun tulikepi. Tässähän tää. Kannattaako pitää makkara? Mutta toistaan, no, meikäläiselläkin on mustat makkarat, vaikka on tuossa ritillä. Kultainen raja. Toimii! Nyt tulee makkara. Tuli keppi. Tuli makkara. Ai. Karsin oikein eri
prosentit on korkea tässä. Tuo on vähän brutaalia toi kolkkaus, mutta se on pakko tehdä. No, mutta se kuolee kestää kerrallaan. Se on pakko tehdä kovaa. Ei sitä niinku... Ei sitä vielä läpi. Niinku mä näytin sulle eilen sen vanhan... Ei se... Se on ihan... Sitä ei läpsytellä, se on... No. Niin sitä kalaa vaan alkaa kuule... Tulla tänne! Oh! No tätähän ne aina toivoo. Itse sai pari pientä haukea. Käytiin vetää tuossa makkarat ja vähän lepäiltiin ja nyt on sitten iltapäivän koitokset ja katsotaan vielä, että nousisiko tästä joku ennen kuin lopetellaan, niin joku kunnon körmy, mutta mukavahan täällä on olla. Nyt akku loppuu sähkömoottorista, nyt ei voida enää... Nyt mennään soutupeliin. No onneksi on soutaja kunnossa, niin soutaja on selvinpäin. Ja voimissaan. Ai palvelu pelaa täällä. Mikäs siinä? Nyt on itseasiassa molemmissa tommonen... Ei oo tommonen taimen, mutta tuolla takana näkyy toi ahven. Niin tommoset kumilötköttimet. Että noi hauet mitä mä sain, niin ne tuli ihan perus vaapuilla, mutta... Mulla oli siinä ahvenessa. Niin sulla oli ahveneen ne isot kalat otti. Niin mä ajattelin, että otetaan nyt... Varmaan päälle laitetaan molempia ahvenet ja mulla on paino tuossa siimassa. Se menee vähän syvemmällä ja sitten vekallaan siellä ihan tota. Osaatko sanoa, että miten toi ui nyt, kun siinä ei ole painoa, niin uppoo vähän se periaatteessa on, mutta se aika... Se ui aika pinnalla. Mutta mä oon saanut tää tänne isoimmat aika pinnalta. Joo. Mitkä on iso? Onko tullut isoja? Voiko tulla iso? Ne puheet on ainakin suuret. 105 senttinen ja 115 senttinen tuli. Niin ihan tässä lähipäivinä ja vielä. 3 päivää sitten 115 senttinen. Joo. Uskois, katsotaan nyt sitten. Mä voin lähettää kuva. käykää kaikki katsomassa. Missä se on? Sulla oli kuva siellä. KT Fly Fishing. Yes. Käykää kattoo sitten usko. Satelee ihan kivasti, että... Jotenkin taas tuttu keli, mutta ruvetaan kohta lopettelemaan, mutta ollaan tässä vielä syvännettä kolumassa, että jos me sieltä jotain vielä vaikka tulisi, mutta alkaa olla aika märkää miestä täällä. Hirveetä ääni. Oh. Tunnelmata, fiilistelen tätä keliä. Ei se voi millään olla se haukihaasteen kiroska, kun sitä on mainittu koko sarja. Ai itse, nyt mä sanois. Se on oikeesti todistettu viime vuosina, että kun se mainitsee, niin heti tapahtuu jotain. Yleensä jotain pahaa. Se on jo totta, että miten... Oi, katu! Onks tässä syvää? Oli siis... Näitkö sä paha? Mä olin näin, niin sehän meni ihan näin. Joko oli pohja, tai sitten oli kala. Se on just sillä liikkuvalla puolella, se on korkeammalla. Sitten se oli varmaan tärppi. Meinas vapa lähtee ihan... kädestä. Oikeesti. Se ei ihan meni näin. Hei! Oi! Fisken! Stora fisken! Oho! Inte jättestor. Inte. Eiks ne ei oo jotain ihan muuta kieltä? Ei, ruotsia. Onko? Eiks ne ei ookaan venäjää? Niet on venäjää. No niet. Mikä on inte? Ei oo pieni, ei oo pienikään. Ei. Mutta siis ei oo jätte, ei oo jätte. Voi olla iso ahven. Mennään. Kato, kun tulee syvällä. Ei oo pieni. Mä oon niin innoissani, kun mä oon jäässä. Ja mä oon ollut aivan niin kuin... Mä oon sanonut, että katoo. Kut fisken. Hukt. Maybe you can take the net. Oota, mä oon per... Tää alunen lähtee. Ei se nyt iso oo, mutta... No, mutta toi on mukaan kala. Teittelet! Aaaaah! Mä oon katsellut, että mun naamu. Tää on väärinpäin tää haavin viru.
voiko sä antaa sen niinku mulle sillä lailla oikein? En mä saa sitä. Vittu mikä säät. Älä kaadu, hitto mua sai sydärin kun mä näin sut. Hei nyt sä vet, etkä sä nyt haavannu sitä koukkua siihen. Vittu mikä säät. Oi vittu. Mikä säätö. Kuuliks minä? Tuli kaikki. No, no. Ei se osaa sun kotivide. Ai niin joo. Ahmalle ruokaa, miten se meni? No onhan se nyt nähty. Joo, ruokakalaa tultiin hakemaan ja ruokakalaa sitten saatiin lopulta. Eiks näytä isolta? Oh, nyt on ison näkö. On jäätä. Joo. Semmonen. Hyvät fideet saadaan siitä. Mennään nuotiolle laittaa seuraavaksi. Hei, kiitos kaikille katselemisista. Nähdään taas. Se on moro. Ui ui, mikä mörsseri. Kato mikä körmy. Oho. On, no tää tarvi havia. No niin, no. Mä joo, rupe kellasta. Tää on iso. Joo, veneettävät kääntiin jo sinne. Mä yritän ottaa tän kevät tuottaa. Vitsin iso kala. Vitsin iso kala. Tulee vene, tulee muuten venettä päin. Yritetään olla rauhassa kuitenkin. Tän mulla alkaa käydä meina heti. Ei olekaan niin iso kuin luuli. Samanlainen. Vitsi, mä luulin, että se on iso kuin... Fuck. Kanootti flashback, kanootti flashback. Ei saatana. Oi vittu. Sori kun kiroilen, mutta kun... Harmi kun ei noi GoProkaan hirveesti kuvaa varmaan, kun mä en joudu istua. Kato kun ei oo edes iso. Vitsi kun vetää. Nyt. Mä se on silmästä kiinni oman kautta. Haluatko ahmalle ruokaa? Tosi näytti kalaa taas. No, toi on joku pari kilon. Niin jo. Mä luulin, että siis toi tuntui paljon isommalta. Mä näin, se siis veti ihan veneen. Juu, juu. Juu, ja sit kun mä rupesin kelaan, niin se tuli niinku venettä kohti. Niin mä en saanut oikein kuvaa, että, niinku, että mikä on se kyllä koko. Kyllä mä rupesin nyt syömään. Äkkiä pois. Se pihitsi. Nätti kala. Nättiä näin. No, pari kilon. Ei ollut, ei ilmeisesti ollut pahasti kiinni, että kaipa se siitä. Meillä on ruokakala. Meillä on ruokakalaa niin paljon, että ei me oteta tätä. On tosi niinku, kato miten paksu siellä. No joo. Ihan jees reissu tästä kuitenkin tuli. Siis oli vähän, fiilikset oli vähän allapäin tossa. Ai. Vitsi mä oon nyt, mä oon tässä. Vittu. Tuohan pelottaa tää tilanne aina tässä. Jep. Ja mä olin äsken noissa koukuissa kiinni. Koukut versus. Oli oikeesti. Oli. Oli, oli. Onneksi en istunut. Mä meinasin vaan kato psst, tälleen. Vittu mennä mennyt tonne kankkuun. Jep. Sairaalan reissu. Tää on jäätävän kokoinen tää haavi. No se on ihan liian iso. Ei, joo ei sitä, tää on ihan vaan niin. Mä en osaa kyllä tuota. Ei kannata ottaa. Rupesko harmittaa, kun meikäläinen kiskoo teikäläisen kaloja? Vähän vituttaa. Hemmettiä. Mikä tää juttu on? On tos neljä saanut. Haluat lähteä kotiin, niin mä jään tänne kalaa. Ai ai, mä haluun poistaa. Että mulla on neljä haukeja. No. Mä en ois arvannut, että se on noin haastava. Kun mua vaan rupes pelottaa tossa, kun mä katsoin, että kun tosiaan tulee se kanootti flashback, että se on ihan tossa se vesi. Kuumottava hitosti se menee heiluun. Mä pidän ihan koko ajan näin, että mä en niinku...